Tervepä terve! Super Mario Galaxissa on aika siirtyä tähän endgameen. Eli peli on jo läpivedetty, mutta tähtiä on vielä vajaa 50 kerättävänä. Ja kyllä kai se on pakko kai se on ajatella sillä lailla, että on niin kuin vaikeimmat kentät on tässä, tai vaikeimmat galaksit mitä tässä on, niin on sitten edessä. Tai sillä lailla niin kuin varmaan se on ajateltu. Mutta, siellä on kuulkaa noitten, mitä nuo nyt on, purple coin, violetit kolikot, niin niitten komeettoja on ihan täynnänsä nämä kaikki galaksit, ja sen johdosta sitten siirrytäänkin saman tien tänne Honeyhive-galaksiin, mikä sen nimi nyt olikaan se? Se justiin se, mihinkä edellinen osa lopetettiin, joka kanssa on tämmönen mehiläisgalaksi. No sinne päästään varmasti tämän videon aikana, niin. Siellä kanssa sitten näitä purplekoineja kerätään jossakin vaiheessa, niin. Ei huomaakaan tätä eroa näitten kanssa, että kumpi oli kumpi. Mutta siis tämä justiin edustaa nyt semmoista, kattokaa nyt, onko pikkusen epäreilusti piilotettu kolikko? Kuka tuollaista nyt huomaa? No anyway, edustaa semmoista violettien kolikkoiden keräystähteä, että ne on oikeasti siroteltu tänne tasoon, ja siis sä joudut oikeasti koluta melkein koko tämän tason, jos sä haluat ne kaikki itsellesi saada. Että niin kuin sanoin edellisellä kerralla, niin se on... En arvosta sitä niin hirveän paljon. Ihan jo siitä syystä, että ne pitää kaikki löytää, ja jos et sä niitä... Tai yksikin jää, niin siitä tulee semmoista niin kuin päämäärätöntä haahuilua sitten siitä loppukentästä, että jos sulta se tosiaan se yksi tai vaikka kaksikin jää löytämättä, niin. Mutta yleensä nämä on onneksi sillä lailla, että nämä ei ole piilotettuna esimerkiksi minkään tällaisen niin kuin kiven alle, että... Koska sen jos mikä olisi harmillista, että se joudut oikeasti kaikki nämä kanssa etsimään. No niin, just kun pääsin sanomasta, niin sehän oli just sinne piilotettu. Sinne ja syvälle kiviröykkiön taakse. Mitäs täällä olikaan täällä putkessa? Ai niin joo! Tänne päästiin ihan. Nääkin on taas semmosia paikkoja, että täältä kun tiput vahingossa tonne epähuomiossa, kun pääset tuosta sitkaasta hunajasta pois, niin epähuomiossa kävelet rotkohon tuosta nopeasti tuosta reunan ylitteen, ja se on sitten koko juttu alusta. Et saa mitään no niin justiin tuolla lailla meinasin hypätä longchampin tuosta hunajan ohitten, niin. Olikohan tässä ollenkaan tässä purplecoinissa, niin onko tässä ollenkaan sitä mehiläismarioa, vai onko tässä nyt pärjättävä vaan tällä, mitä on annettu? Ei tässä ainakaan yhtäkkiä näy, että... Mitenkäs me muuten mennään tonne toiselle puolelle tätä kenttää? Se olisi kiva tietää, onko meillä kenties jonkun näitten... No niin, siellä se oli. Mietinkin, että pakkohan siellä on olla joku reitti tuonne toiselle puolelle. Ja hazardisti mennään siitä ylitte. Miten tuonne nyt sitten pääsee? Pitää hypätä ton laatikon ohitte jotenkin. Että kyllä on nihkeään paikkaan laitettu. Kaikki niin kuin taitonsa saa käyttää, että... Ja tääkin on ärsyttävä liukumäki, että jos siitä epäonnistut sen ottamaan, niin kyllä on haastetta. Otan nyt se kolikko, jos. Oi että, nää on kyllä
täytyy sanoa, että se on justiin sen takia halusin tämän mennä ton pelin läpi tuossa välillä, ettei oo pelkästään jäljellä enää tässä endgameissä näitä purplekoineja, koska niinhän siinä käy sitten, että jos sä meet pelin läpi vasta siinä vaiheessa, kun kaikki muut on kerätty, niin. Sitten se on jokainen tähti ennen kuin saat 120, niin jokainen tähti on pelkkää purplekoinia, ja sehän nyt jos mikä on niinku omiaan aiheuttamaan mielipahaa, että toki tässä nyt tulee kerättyä starpitsejä ja muita tässä samalla, mutta ei voi niinku hyvällä tahdollakaan, niin ei voi sanoa, että tää on niinku yhtään sellaista mielekästä pelisisältöä, että toki tässä nyt, jos on pakko tästä jotakin positiivista etsiä, niin ainakin tulee koluttua koko tämä galaksi nyt lävitte sitten, että ja nämä on oikeasti laitettu tosi halpamaisiin paikkoihin tällä lailla, että varmasti oot koko ajan sillä lailla reunalla, että niin kuin nyt tässäkin reunalla, että siitä kun tipahdat, niin se on kuolema. Ja kaikki alusta. Ei olisi ensimmäinen kerta, kun oon täällä kekkuloimassa täällä reunalla ja sitten tipahdankin siinä kesken kaiken, niin justiin tommoset pienet esimerkiksi niinku kameran nytkähdykset, niin se muutos siinä ohjauksessa niin saattaa saada aikaan sitten sen, että tiput kun tiputkin. Toista se on sitten, kun päästään niitä purplekoini-systeemejä vetämään, jossa jättä kun on ahdistavassa paikassa. Onkohan tuolla mitä ihmettä? No pakko tuokin on ottaa. Niitä oli heti useampi. Niitä oli heti useampi. Ja täältä pääsee niin mihin? Tähän liukun. Mäkeen ja minä haluan sen makso mitä makso. Ei! Pääsee tämä liukumäkiä ylös. Pääsee. Toisin kuin sitä toista liukumäkeä ei näköjään päässyt. Tässä on niinku pieni armopala vissiin annettu, että joo, tässäkin on varmaan olisi tämmönen niinku optimaalisin reitti, miten kerätä nää purplekoinit, koska tämä se ei varmaankaan oo ainakaan, että tässä rampataan edes takaisin. Joo, tolleen se olisi pitänyt tehdä, että mennä ensin tonne ja sitten tulla liukumäellä alas ja ottaa ne sieltä hunajan seasta sitten ne. Jutta! Hunajan seasta olisi kannattanut. Joo, Gilboard. Kiitos. Halusin aina tietää, miten tehdään seinäloikka. En ole koskaan aikaisemmin tässäkään pelissä sitä tehnyt. Siellä ylhäällä on yksi. Tästäkin menee henki tietenkin, jos luiskahdat. Okei, sinne ei nuo vaan mennäkään. Pitää vissiin hypätä ensin tänne. Jättä kun ei uskalla millään tehdä sitä long jumpia tuonne, kun kiitos. Ei, mutta sinnehän pitää mennäkin. Turhaan pelkäsi. Mutta onhan siinä nyt semmonen pelko tietysti, että tipahdat täältä siinä kun havittelet siellä kolikkoa ja joudut uudestaan kiipiämään tuonne ylös. Tää nyt on aivan kammottava ajatuskin. Niin ja 4 kolikkoa jostakin pitäisi saada plakkarihin vielä. Ettei vaan sinne ylös sitten kumminkin jäänyt jotakin. Ja
Ei. 3 kolikkoa jostakin. Ne on kaikki varmasti samassa paikkaa. Täällä ne ei kyllä varmaan enää ole. Tuolla ylhäällä ne on. No niin, kyllä tämä ramppaus nyt jo riittääkin sitten. Kiitos se, kun on mennyt tuon noin samat seinäloikat tuossa niin. Jo tarpeeksi monta kertaa, niin kyllä se rupeaa vähän sen ehkä kypsyttämään jopa jo. Tässä vaiheessa olisi aivan hirviää tippua rotkoon, niin nyt oikeasti rauhassa. Elikkä se on tuolla alkupuolella sitten se. Miten se kamera tolleen kääntyy? Ei saa säikytellä. Jes, kyllä tässä taas kivi vierähtää aina sydämeltä, kun saa yhden tällaisen purplekoini tähden otettua pois päiväjärjestyksestä. Noni, se on kuulkaa terassi 100-prosenttisesti kerätty, räävitty tähdistä kokoon, ei siellä varmaan taida enempää olla. Näin se on nähtävä. Joo, ja purple coin starit, niin varmaan eivät ole nytten, tai siis ne hometat, niin eivät varmaan ole vaihtanut nyt paikkaa olleskaan, että joo, siellä on nyt ihan ilman komeettoja on tuota paikat, niin nyt voidaan mennä taas sinne suoraan päätä sinne toiseen mehiläiskenttään. Mikä se oli, joku Golden Leaf Galaxy tai joku tällainen syksyteema hässäkkä. Sieltähän saatiin siis toi Secret Stari edellisellä kerralla. Golden Leaf Galaxy. Ja nyt sitten otetaan tämä tähti, mitä lähdettiin. Katak back to the skies. Mehän jo se selvitettiinkin, että mistä se lähtee se tähti eteenpäin. Meinattiin jäädä kivien alle ihan heti alussa silloin, ja sitten löydettiin hankka, joka meidät heittää toiselle puolelle. Tarvitaankohan tätä pörjäistä nyt ollenkaan? Voi olla, että tarvitaankin. Noni, heitä minut. Johohoho, pörjäistä tarvittiin nimenomaan, koska muuten ei olisi ehättänyt tänne asti. Tarvitaanko pörjäistä vielä? No, kyllä sieltä seuraavalla planeetalla se pörjäinen annetaan, jos se on tarkoitus saada. No, okei, se oli tarkoitus menettää. No niin, mihinkäs me tarvitaanko sua eskorttimissionissa? Noi, just näin. Tuohon tarvitaan ankka. Mistä se haetaan? No, se kuljetetaan täältä toiselta puolelta. Siinä sopivasti kontrollit vaihtu niin, että se on muuten täällä laatikoiden takana. Kyllä. Herätys. En mennä eikä meinata. Se on tämä laminoitu reitti. No niin. Ihaa. Kukkuu. Onneksi tästä ei voi tippua rotkoon tästä. Tästä pitää nyt vaan saada se. Se ankka nyt tänne
oikeaan paikkaan. Oho. Siinä on vasta kukka poikineen. Tähti siellä odottaa. Ylös sieltä. Joo. Siellä on ankka. Minkäs sut ankka pitää oikein viedä? Tähän. Siellä on pörriäispuku, joo. Joo. Ei ihan riittänyt. Ankkaa. Help me. Oi. Autappa lisää. Ja voisin ottaa tietty kolikoitakin vastaan, mutta... niitähän täältä meille löytyykin. Kitti. No, on tääkin vaan loppujen lopuksi aika huikee tähti tämä. Täällä isojen kukkien. Oi, ei voi olla totta! Tai voihan se. Voihan se olla. En tajunnut sitä, että jos ottaa osumaa mehiläismarjona, niin totta kai se kukka siitä tipahtaa. No niin, nyt mennään vaan sellaisia kukkia, missä ei ole noita muita pörriäisiä. Mut joo, siis edelleenkin on sitä mieltä, että tää on tää Gold Leaf Galaxy on vähän tämmöstä niinku toistoa sitten tuosta Honeycomb Galaxista, että vai mikä honey-systeemi nyt ikinä onkaan, että pitkällinen juttu oli tuokin. Joo, ja tuoltakin joutuu sitten vielä purplecoinit etsimään valitettavasti. Se on kyllä vähän semmoista yhdenlaasta se purplecoinien etsiminen. Mutta se taisi olla tässä itse asiassa tässä semmonen, että se ei ollut niin raskas homma, mitä se on sitten tuossa siinä hunajakalaksissa. Koskapa ne purplecoinit, niin ne kerätään nimenomaan tosta häkkyrästä, mikä tuohon on laitettu, tommonen kiipeilyteline. Yes. Tuollahan on... Mitenkäs tuonne nyt pääsee sitten? Ainakaan tuolla lailla. When it rains, it pours. Tuosta vaan, kuulkaa. Kylmän viiliestä. Joo, sadepilvien, tai siis pilvien päällä pystyy myös tämä mehiläismarjo keppuloimaan, kun kevyt on. Pilvien päällä ratsastuksesta, niin siitä otetaan kyllä vielä ilo irti sitten myöhemmin. Tällä mehiläismarjolla. Mutta tarvitseeko... Kyllä täälläkin pitää mehiläinen olla, ja oikeesti näköjään varoa sitä, ettei täällä joudu sadepilven alle. Oi, se tulee! Saat mennä ohi ihan vapaasti. Kiitos! Ei! Vai se menikin tuolla ylhäällä?
selvisin säikähdyksellä. Mitäs tuosta saa? Oo. Ylös vissiin pitäis päästä. Oo, boss time! Mitäs tuosta tapahtuu? Tuosta jos käydään iskemässä tämä alas. Sieltähän tuli vesikupla päähän niin, että... Mutta ilmeisesti tuliko siitä e-frameja sen verran, että selvittiin säikähdyksellä. Joo. Minkä tuota tarvitaan tuota, kun tähän pääsee ihan tälleen näin lentämällä vaan. Oi, sieltä tuli oikein täyslaidallinen. Se voi olla, että kun ei ole mehiläismarjo, niin se ei olekaan niin helppoa sitten. Mutta siitä bossi matalaksi ja... Pääseeköhän tätä bossia vastaan Daredevil-komeetta? Ei varmastikaan pääse. Tää oli sen verran helppo tapaus. Mutta, jos ei tuonne nyt komeettaa tule, niin otamme sitten uuden galaksin, mikä sieltä sitten paljastuukaan. Sieltä paljastuu... Oho, siellä olisi kaksi komeettaa. No, odotetaan, että sinne tulee orbittiin. Oi että. Tääkin on semmonen suhteellisen nopee. Paitsi se kyllä se violettien kolikkojen tähti, niin tässäkin, niin se tulee kestämään. Siis siinä voi mennä puolikin tuntia, että sä räävit ne kaikki 100 kolikkoa tänne, kun ne on siroteltu sitten niin sinne sun tänne, ja sä joudut mehiläispuulla kiipeämään tuolla ja varomaan vettä ja ties sun mitä. Ja täällä on sitten ilkeä tota miekkavalas, niin on sitten pitää terrorisoi täällä väkeä ja tuota hänet pitää pistää kuriin ja nurteeseen. Mario rehtiin uintiin. Eli hänen perästään pitää mennä tuota niin. On vähän niinku tossa Super Mario 64:ssa on se tota Manta Race Reward, jossa tuota niin mennään perästä ja jokainen tuota niin rinkula pitää läpäistä. Se on tällä kilivellä, se on yllättävän helppoa ja vaivatonta. Tässä tulee enemmänkin niinku haasteeksi se, että sä et saa tuota liian nopeasti kiinni tuota miakkapalas pahalaista. Vissiin se kyllä aika nopeasti liikkuu, että miteskin sitten. Tai tämmönen oikeastaan aika kokonaisvaltainen kuva tulee nyt tästä koko galaksista, että mikä tässä on homman nimi. No kyllä tässä nyt pikkusen niinku meinas saada liian nopeasti kiinni ton kaverin. No niin, nyt hän myöntää virheensä, että anteeksi nyt, kun minä täältä terrorisoin tätä galaksia. Että kyllä, anteeksi nyt kauheasti. Yksinkertaisesti saatiin selvitettyä tämä. Yeah.
Ei ole muuten hangrilumaa näkynyt vielä täällä konehuoneessa, mutta kyllä sekin vielä tulee. Ui ei purplekomeetta, mutta hei! Niin kuin sanottu, tämä purplekomeetta, niin tämä ei ole läheskään niin ärsyttävä kuin mitä voisi kuvitella, että se oli sen ensimmäisen hunajakentän purplekomeetta, niin se oli kyllä, se on yksi niistä inhokki violetti kolikkosysteemeistä, niin mitä ylipäätänsä tässä pelissä on. Mutta kattokaa nyt kuinka lineaarinen, mukava lineaarinen systeemi, että nyt vaan kerätään, kaikki kerätään. Ja aikarajalla vielä varustettu, niin näytti niinku tuosta olisi saanut vaan kävellä tuohon laatikon päälle, mutta ei, se olisi ollut liian yksinkertaista. Mutta onkohan tässä tää kello, niin onkohan tää kuinka tiukka? Silleen kun ajattelee, että 3 minuutissa pitää päästä tonne. Niin. Ja tässä pitää useampi kolikko sekunnissa melkein napata. No ei nyt ihan sekunnissa napata, mutta koko ajan pitää olla asialla tai ei homma luonnistu. Ei että, ja siitä remiksi Kustikarden Galaxin musiikista saatiin taas yksi. Tää on kyllä niin hyvä. Ansaitsee kaiken tuota ylistyksensä tämä kappale. Hoi! Tuo pitää muistaa käydä tuolla sivussa. Jotta tuollakin on. Jotta kyllä on. Tässä on oikein keksitty taas, että pistetään tuohon aitauksen päälle, että varmasti tippuu vahingossa. Kyllä oli vaarallista. Ei, tuoskin on niinku aitauksen päälle laitettu. Hyppääpä tehdä aidan päälle, siinä on pienen pieni on mahdollisuus saada kolikko, mutta mahdollisuus on myös tippua. Ui! Melkein jäin pääsemättä häkin sisälle. Minuutti jäljellä. Hoo! Ja hoo! Kai täällä on 3 kolikkoa. Hyvä. Sieltä sitten viimein. Noniin, ei läheskään yhtä tota kuumottava. Tai kuumottava ja kuumottava. Ärsyttävä kuin se tuota Honeycomb Galaxin purplekoini. Joo, se on, kun asuu täällä tuota tehtaassa, niin se on täältä sä et näe sitä, että mihinkä milloinkin ne tuota prankster-komeetat ilmestyy, että kun me ollaan kaikki muut komeetat otettu, paitsi nämä purplekoinit, niin ne tulee sitä mukaan sitten tänne, kun tuota, niin täällä pyöritään, että tuohonkin tulee joku muu komeetta, onko se sitten speedrun-komeetta vai mikä komeetta se sitten on, vai juoksukilpailukomeetta, mutta tuota sitä mukaan ne taitaa tähän ilmestyä sitten, että jotenkin toivon, että ei tarvitsisi sitä purplekoinikomeettaa nyt tässä videossa mennä tästä kentästä, mutta totta kai se tulee nyt kun tuli puheeksi. Jaha, täälläkään on uintikilpailut. But you can't beat me. You can't beat me. Totta kai mä haluan pingviinireissiin. Super Mario 64 lähtien on pingviiniä vastaan uitu, niin. Toivottavasti en
kai nuo pingviinit ota punaista kilpeä kuitenkaan käyttöönsä. Punaisella kilvellä pitäisi onnistua kuulkaa aika nopeasti kiertää tää. Se on kuitenkin tää sama reitti varmaan, mitä mentiin sen miekkavalaan kanssa. No, tää on tää punainen pingviini, taitaa olla tää kaikista kuumin häiskä. Oi, että pitää muistaa muuten ottaa happia välillä. Tässä hukkuu pian, jos ei siihen kiinnitä huomiota. Oi, että! Kuuma häiskä pääsi yllättämään. Tää yrittää mennä täältä mahdollisimman oikaisevista reiteistä. Olisikohan tuolta maanpintaa pitkin, niin olisikohan siitä voinut päästä. No, näillä nyt olisi viimeistään varmaan päässyt takaisin gameihin näistä nopeusrenkaista. Se on hyvä, kun kaikissa reisseissä on toi minuutti 30 sekuntia on se on se ennätysi. No, Eleppo voittaa. Kultainen mitali. Yeah. Rip. Se on kyllä, kun nyt ei ole on näitä välinäytöksiä tai muita, niin kuin edellisessä osassa oli justiin toi, kun mentiin peli läpi, niin tää on ihan silkkaa tähtien. Ui, hangri luma. Onkohan hangri luma onko se 1000 starbitsiä? Varmaan on. 1000 starbitsiä. Minne se hangri luma nyt sitten on? Tuolla. Johoho, kyllä minulla on heti antaa sinulle 1000 starbitsiä. Ja katsotaanpa, edellinen hangriluma-kenttä, niin se oli vähän... Ei nyt sekoitan. Se oli se ylimääräinen galaksi tuolla konehuoneessa, niin se oli vähän nihkiä. Että... Ja kyllä nämä hangrilumakentät, niin nämä on kyllä ollut... Nämä on ollut aika kivoja yleensä. Sand Spiral. Mikä on hiekkaspiraalikenttä? Katsotaanpa, kohta se selviää. Choosing a favorite snack. Oh, I see. No niin, tää on tää. Tämmönen, että saat mennä joko buulla tai mehiläisellä. Ja kun sä oot buu, niin sun täytyy varoa valoa, ja vettä sitten pitää varoa taas tuolla. No, buuhan on se meidän valinta. Buu on paljon parempi niin kuin liikkeessään siinä mielessä, että ei tarvi varoa sitä, että loppuuko voimat kesken. Kyllä mä sanon, että tää on easy moodi tähän kenttään, tää buu. No niin, tuossa on tuo valo. Melkein täysiä lensin siihen. Niin, otetaanko me... Ui, mikäs täällä on? Mennäs tuosta saman tien. Aha, ei ihan riittänyt. Joo, se ei haavoittumattomuus ei ihan rotkolta kumminkaan pelasta. Ei! Nyt vähän numeroita tauluun. Vähän sen voisi tulla numeroita taulu. Katsotaanpas. Tuosta noin ja sitten... Go! Pääsipäs. Onpas tää ärhäkkä tää tähti. Tähti Mario. Helppo. Mitä nyt 3 kertaa piti kuolla? 2 kertaa.
jos ei ekalla, niin tokalla, ja jos ei tota niin, niin tokalla, niin sitten kolmannella. No niin, missä on prankster-komeettoja? Ei missään. Oi että. Olisiko pitänyt antaa tolle Violetille lumalle pikkusen starbitsejä? Ei varmasti anneta. Kyllä se sieltä tulee sitten omalla ajallansa, tulee niitä komeettoja. Ei, meidän vähäisiä starbitsejä ei syötetä, kyllä ei turhaan anneta. Hangri lumalle voidaan antaa, mutta ei millekään komeetta häiskälle. Seaslide Galaxy. 2 tähteä täältä saatu, varmaan kumpikin ollut semmosia minuutin tähtiä suurin piirtein, niin tää nyt ei todennäköisesti sitten oo tämä Silver Star of Seaslide. Ei, en tykkää, mutta pakko se on varmaan nyt vaan sitten tuota hyväksyä se, että nyt joudutaan etsiskelemään. Vai saisinko vielä pikkusen tota niin näitä tätä juttua tota viivytettyä sen verran. Mennään katsomaan, että kun siis täällä noi toadit on rakentamassa tykkiä, niin jos ne olisi saanut sen nyt sen tykin valmiiksi, niin jos siellä olisikin joku secret staari meille, ettei tarvitsisi vielä näitä silver staareja kerätä, kun se on jotenkin nihkeetä hommaa. Ui, tuolla hangri luma. Paljon sä haluut? Todellakin etsitään sulle, kuulkaa. Sieltä heti löytyy tuolta noin 26 jo ihan vaan ensi kattomalla. Tuosta saadaan lisää. Noin 35, 36. Niin nyt nopeasti jostakin vielä muutama starbitsi, niin hyvä tulee. Hyvä tulee. Mennään katsomaan, täällä on pakko olla täällä. Jos sut... No joo, ei siitä saatukaan mitään. 37. Ui, 39. Tuolla ylhäällä oli siis. Mitä tuolla arkussa on? Mennään katsomaan. Olisiko siellä starbitsejä? Ei, sieltähän tuli jo se. Hohohoho! Mikä jackpotti. Oo äkkiä. Siellä on näköjään toi. Kapteeni Toadin alus on tuolla ilmassa, niin. Mutta tokihan hangri luma, niin aina muuttuu tuota niin joksikin planeetaksi, niin pitääkö tuolla tykillä nyt sitten? Tykillä nyt sitten ampua itsensä sen planeetan päälle. Sieltä... Oi. Haastetta kaverille. Elikkä tämä on nyt sitten se, mistä on aikaisemmin puhunut, elikkä... Nuotit keruuseen. Ja... Sinne justihin tuolla lailla sitten tiputaan, niin. Siitä saa paljon hupia. No niin, mutta ehkä me nyt tällä kertaa päästäis heti liikenteeseen tästä, ettei tiputtaisi tonne mustaan aukkoon. Otetaan nyt tästä ensin tämä kiekka. Ja sitten, niin että kun toi jäi ottamatta toi yksi. Saisko sen tosta noin napattu? Kyllä. Nyt mennään sitten tämä ja toinen puoli sitten. Hopplaa! Aika mitään. Ai,
miksen käytä long jumpia tuossa, se on niin paljon helpompaa. Kyllä se on se long jumpi, mitä tuossa pitää käyttää. Miettiä, että tästä lähdetään sitten tuonne suuntaan. Okei, se ei mennyt ihan niin kuin halusin. Mutta tuonne mennään, noin. Ei ole paljon enää jäljellä näitä paloja tässä palapelissä. Tuonne! No niin, helppohan tämä oli. Ihan turhaa. Turhaa pahaa mieltä aiheutti aluksi. Jes, tämä oli kiva tähti. Lähdin vähän väärällä jalalla. Siis tuohan olisi varmaan itse asiassa ollut kaikista helpoin, että olisi mennyt yhden kolmion kerrallansa ja sitten aina sieltä keskeltä käynyt vaihtamassa sitä. Että tein ton nyt pikkusen vaikean kautta. Ui, Cosmic Kometta, no sen nyt mennään ihan tuosta noin vaan. Ja nämä on monesti aika nopeita komeettoja sitten vielä, niin ennen kuin joudutaan sitten sitä hopeatähtiä etsimään. Se on, kyllä jännä, että kuinka sitä haluaa lykätä sitten niin kuin viimeiseen asti. Joo, tässä on niin kuin kolme tähteä näistä kaikista, niin on tätä niin kuin reissiä. Tämäkin reissi varmasti sutjaantuu sillä, että kunhan vaan otetaan koopan kuori, niin. Minulle se... Ajaa, se jakautui kahtia. Ei! No niin, se on sitten siinä. Tuskin enää kiinni saa Cosmic Marioa. Tai ei, älä sano. Älä sano. Se voi olla kyllä... Oi, että sekin käytti boostia. Mene, Mario! Yes! Se oli kyllä todella lähellä. Mutta vähän jännitystä peliin pitää laittaa, se on ihan selvä juttu. Huh. No joo. Se olisi sitten alle 40 tähteä enää otettavana. Oi, että joudutaan hopea tähti. No, minkäs teet? Minkäs voit? Silver Star of the Sea Slide. Mut siis tämähän hopea tähti, niin muistaakseni, niin tää ei oo niin paha kuin mitä on sitten esimerkiksi se purple coini juttu, että se voi olla, että se menee sitten seuraavaan kertaan se. No niin, tuolla on heti ensimmäinen. Ensimmäinen löytyy tuolta. Ja sehän me haetaan. Pörjäis Mariolla! Ellei puhti loppuisi käsken. Pitäisikö Pörjäis Marion kenties mennä ensin
ehkä voi mennä nyt sinne. Pörriäismarjon mennä ensialkajaisiksi tänne tota Palamun latvahan ja täältä sitten mennä pilvelle. Se voisi olla niinku se ratkaisu tähän. Joo, tällä lailla se etenee. Missä sitten seuraava hopeakolikko? Ei kumminkaan tuolla tykin luona, ei. Tuolla näyttäisi olevan Palamun päällä. Tuonne varmaan edes turha yrittää tota... No ei, hyvinhän se onnistuu. Ajattelin, että pitääkö ottaa täältä, täällä on kerran tarjolla, niin uusi mehiläismarjo, niin. Aika anteliasta on tommonen oikein astilauta annettu mehiläismarjolle. No niin, tuolta nyt ei ainakaan sitten selvitä. Ellei sitten yritetä mennä tohon reunalle, joka on kyllä aika hasardia. No niin, hyvä. Hyvä, ettei tarvinnut hasardisti lähestyä tätä. Siitä kuori. Eihän niitä varmaankaan ole täällä veden alla niitä hopeisia tähtiä. Eihän. Ne on vaan olla saarilla, eiks niin? Oi et alaku. Oi kiitos nyt tästäkin vähästä. Tääpä muistaa tuo. Sitten kun kerää niitä purplekoineja. Että ei mene sinne. Okei. Pitääkö käydä katsomassa, mitä täällä on täällä? Täällä on varmaan ainakin yksi niistä hopeisista. Jee, lisäri! No niin, nyt pääsee pois. Ja tuolla puun latvassa, niin siellä on... Siellä on varmasti, mutta siis sen pörriäismarjon, niin senhän saa täältä alusta. Ne on pakko ottaa täältä ja lentää. Niin että on kyllä tehty niin viheliäiseksi toi tää jotenkin kyllä nyt. Ei mikään ihme, että pelkäsin tätä jo niinku alkaa päälle, että milloin joutuu tätä hopeatähti hässäkkää ruveta kärsimään. Riittääköhän puhti? Pakko tuossa kivellä käydä levähtämässä varmuuden vuoksi. Noin, ja sitten tuonne. Olisiko täällä jopa kaksi hopeatähteä täällä puussa? Ei nyt toivota liikoja. Missä se on sitten se yksi hopea tähti? Sen varmaan täältä korkealta tähystyspaikalta voi hoksata. Ei se kumminkaan tuolla lipputangon nupissa voi olla. Jotta parasta muuten varoa, ettei meidän henki tippuu. Mennään nyt vielä katsomaan. Tuolta otettiin yksi hopea tähti.
Eihän se tuolla lippun nokassa voi olla. Vai pitääkö ampua tykillä tuonne kapteeni Toadin? Voi että, se olisi kyllä vihoviimeinen salapaikka oikein. Otan tahallani vesikosketuksen, koska haluan päästä nopeasti katsomaan, mikä on totuus. Voi että, se olisi oikein vihoviimeistä, jos nyt tämän jälkeen, kun ottaa tämän, niin tulisi saman tien sitten se Purple Coin -komeetta, niin sitten tekisi mieli enää ikinä tulla tähän kenttään uudestaan. Joo, täällä se varmasti on se. Koska tätä tykkiä ei mihinkään muuhun käytetä. No niin, mihinkä se ilmestyy? Se ilmestyy... tuonne aloituspaikkaan. Tää tähti olisi voinut lennättää meidät sinne aloituspaikkaan. Pitkä ja kivinen tie. Oo, takaisin. Noniin. Oikeastaan melkein toivoisin, että nyt tulee se tämän kentän Purple Coin -komeetta, että tää oikeesti olisi pois vaivoista tämä galaksi. Rym! Se selviää ihan tuota pikaa. Onko se siellä? Ei, vaan Gold Leaf Galaxin Cosmic -komeetta. No niin, elikkä kilpajuoksua taas tiedossa. Mietin, että olisiko tää Cosmic -komeetta ollut täällä Gold Leafissä, mutta olihan se! Elikkä nyt saadaan Galaxy Completeiksi kun tämä vaan selvitetään. Elikkä sama juttu samaa temppurataa pitkin, mitä mentiin siinä Purple Coinissa, niin mennään nyt sitten Cosmic Marion kanssa. Ja nyt onneksi tiedetään, että siinä on pieni pykälä siinä sen ensimmäisen laatikon. Ensimmäisen laatikon tuossa välissä. No tästä se näkyykin paremmin, mutta kun se alkoi tosta niin... No, tässä pitää käyttää varmaan kaikki oikoreitit, mitä vaan mahdollista on. Oi, oi! Marjoseni! Jei, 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 jei! Cosmic Mario! Oh! Kyllä nyt on mennyt niin tiukille nämä, että kyllä maistuu makealta selvitä ilman hengenmenetystä. Oh, jee! Yeah. Galaxy Complete, ei tarvitse tonnekaan sitten enää mennä, mutta tuleeko Purple -komeetta? Ei varmasti tule, niin päästään itse asiassa. Tämä seuraava galaksi taitaa olla ihan lempparini ihan koko tässä pelissä. Toy Time Galaxy, oikeasti tämä on niin mahtava. Tässä on niin vinkeitä ideoita kyllä oikeasti näissä tähdissä. Mutta täällä on toki täällä, Toy Time Galaxissa on myös ehkä koko pelin vaikein tähti, ja se on Purple -komeetta -tähti. Sitten kun sitä päästään kokeilemaan, niin ai että, siinä menee kans varmaan henki jos toinenkin. Yes! Ja musiikki on heti kohdallansa myös.
vanha kunnon Super Mario -teema. Täällä tosissaan näitä on näitä erilaisia magneettisysteemejä ja ties sun mitä. Ja sitten painovoimasysteemejä ja pitää tarkasti katsoa mihinkä menee, että ettei tipahda tyhjyyteen tai muutakaan yhtä kammottavaa. Ja aina kun tommosen ruuvin tosta ruuvaa pois, niin aina tapahtuu jotakin hienoa. Go! Ei tästä vaan ei voi olla tykkäämättä. Tää on vaan niin hienosti rakennettu. Mutta tietysti hyvälläkin kentällä täytyy olla varjopuolensa, eli yksi vihatuimpia Mario power-appeja ihan koko maailmassa niin on tämä Spring Mario. Eli tämmönen vihoviimeinen pomppiva systeemi, joka jonka ohjaaminen niin se on helpommin sanottu kuin tehty. Eli se joka pompahduksella, niin se, siinä pitää se momentti ottaa huomioon aina, että mihinkä kohtaan se tulee, se pomppii sitten seinistä myöskin sitten pompahuttaa ja voi ikävästi sitten esimerkiksi sitten ajautua rotkoon tai johonkin muualle, että se pitää ottaa huomioon tässä, kun pomppailee menemään. Mutta kun sitä oppii käyttämään, niin ihan joo, toimiva juttu. No niin, Mega Bowser, ja mistäs me mentiinkään? Ai niin, tietenkin. Ajattelin, että miten me päästään tuonne Mega Bowserin kyyttiin, mutta siinähän oli ihan selvä seinäloikka. Seinäloikka juttu. Seinäloikka juttu, ja noin saatiin sieltä. Joo. Mitäs tää putki tekee? Sillä vaan laitetaan puolta. Kätevästi. Siitä paneeli irti. Että tää on hieno. Ai jo, tatatatatatat. Jahuu! Ois pitänyt ottaa toi kolikko. En sitä tajunnut tehdä. Mitä tapahtuu? Mario! Yritin vissiin vähän liian hienoa manööveriä. Liian hieno manööveri oli. Oho, siinähän oli kunnon megakoopa rynnistys. Ihan olisi riittänyt vaan, kun tonne olisi loikannut, niin olisi päässyt käteen kiinni. Kun on liian innokas, niin minkäs voit? Siitä otetaan noin käsi irti. Mitäs me sitten saadaan tuhota? Jousi Mariolla. Jousi Mariolla sitten mennään, eikä meinata. Aika hienosti meni, justiin sopivasti meni toi saikkeli sillä lailla, että pääsin! Ja sitten tosta boing ja box!
koko Mega Bowserin ytimeen ja valtaisan ydinräjähdyksen seurauksena päästiin tähti ottamaan. Ja toi niinku aivan mahtavasti niinku tämän sitten niinku asetti tämän riman tähän kenttään. Ja toinen toistaa hienompia lelumaailmatähtiä on tiedossa täällä. Että ensi kerralla on kiva aloittaa siitä. Että tietysti hieman varjostaa tätä elämää se, että joudutaan sitten toi sieltä tuota uintikentästä etsiä ne purplecoinit, mutta ei se mitään. Tällä kertaa täältä tähän ja moi.